Mikkelin alueen harrasteliikojen korttelikerhotoiminta on tässä käynnissä ja korttelikerhotoiminta on meillä nyt syksyllä 2013 startattu toiminta, joka on suunnattu käytännössä 4-12-vuotiaille. Pääosa korttelikerholaista on kyllä 4-10-vuotiaita. 2 tuntia viikossa lauantai-aamupäiväisin 10-12, niin eri lajeja sisä- ja ulkoliikunnassa. Nyt meillä on vuorossa täällä salibändi ja sitten on tuo temppurata, missä pienet pääsee kokeilemaan noita koordinaatioharjoitteita ja tavallaan leikinomaisesti ottaa sitten oppii hallitsemaan omaa kehoa ja omanlaisia haasteita tuo siinä. Mahlin korttelikerho on mikkeliläisten yritysten ja sitten ELY-keskuksen tukema, eli me ollaan saatu tukea ELY-keskukselta toiminnan käynnistämiseen. Lisäksi meillä on sitten Mikkelin kaupunki tukemassa, VHL-leirit ja Lähi-Tapiola vakuutusyhtiönä tukemassa toiminnan aloitusta. Ja tosiaan se perusajatus on, niin kuin meillä tässä Mahlissa on, eli harrasteliikunnasta puhutaan. Ja tämä on nyt semmoinen pilotti meille ja kokeillaan näitä 4-10-vuotiaille semmoista turvallista ensimmäistä liikuntakerhoharrastusta. Eli mitään ei väkisellä opeteta eikä ole mihinkään pakolla osallistuttava, mutta mielellään kokeillaan eri lajeja. Ja sitten mitä huomioidaan tässä, että nytkin on esimerkiksi tämä temppurata, kun on toista kertaa, niin tämähän on lasten ihan ylivoimainen ykkössuosikki. Ja tuolla pelaa isommat pojat pelaa salibändiä ja siellä on maalivahtia ja tytöt pelaa tässä piensalibändipeliä. Ja liikuntasalissa on sisäharjoitteita, on oltu lentopalloa pelattu ja koripalloa ja sisäjalkapalloa, salibändiä, voimistelupäivä varmasti otetaan johonkin väliin ja ulkona on ollut muun muassa pesäpalloa, jalkapalloa. Ensi kerralla nyt tuossa syyslomien jälkeen on sitten vuorossa suunnistus ja talvella tietenkin otetaan talvilajit, eli hiihtoa, luistelua, mäenlaskua, jonkunlaista retkeilyä. Uimahallissa käydään jossain vaiheessa toimintakautta ja meillä on täällä aikuisia koulutettuja ohjaajina, liikuntakerho-ohjaajina. Osahan on luonnollisesti tullut sitä kautta ohjaajiksi, että heillä on oma lapsi täällä liikuntakerhossa ja on tavallaan semmoista yhdessä touhuamista. Kovin tervetulleeksi on koettu ainakin, mikä on palaute saatu, niin korttelikerhotoiminta just semmoisena, että tämä ei ole niin kuin vielä liian semmoista lajisidonnaista, vaan käydään eri lajit läpi ja perusteet opetetaan ja ehkä leikkien kautta sitten tutustutaan lajiin paremmin ja lisätään haastetta sitten niin päivän sisällä kuin sitten kauden aikanakin, niin tullaan nostamaan sitä vaatimustasoa ja haastetta ja tosiaan lapset sitten leikinomaisesti niin oppivat ja pärjäävät ja uskaltavat niihin haasteisiin tarttua, kun on niin kuin tuttuja liikeratoja jo harjoiteltu pitkin toimintakautta. Tällä hetkellä meillä on mukana noin reilu 30, taitaa olla 36, kun on korttelikerholaisia ja ihan hyvä avaus on kyllä meidän mielestä, että ei ollut ajatuskaan, että tämä räjähtäisi heti, vaan on myös samanlainen oppimisprosessi meille kuin varmasti lapsillekin ja uskotaan, että tämä on niin kuin yhtenä siinä harrasteliikunnan elinkaaritoiminnassa, mikä on aloitettu jo aikoinaan tuossa 2010 vuonna, niin Suomen Jääkiekkoliiton tukemana pilottihankkeena Suomessa tämä Mahlin toiminta. Nyt tuodaan lapset mukaan, nimenomaan nuoret lapset. Seuraava porras on varmasti sitten ehkä yläkoululaisikäisille pyritään löytämään vastaavanlaista harrasteliikunnan kautta tulevaa lajitietoutta ja lajioppia. Tosiaan yksi suuri haaste meillä on ohjaajat. Korttelikerhossa tuntuu toimivan hyvin, eli lasten korttelikerhossa mukana olevien lasten vanhempia on nyt sitten saatu ohjaajiksi. Ja tarvittaessa koulutetaan ESLin koulutuksilla, liikunnan kouluttajilla, niin liikuttajakoulutuksella sitten myöskin pätevöitetään näitä meidän ohjaajia. Valtaosalla on joku liikuntaohjaajakoulutus taustalla. Ja tuolla nyt esimerkiksi, mikä on meneillään tuossa toi temppurata, niin tuotu semmoinen aspekti, että ei kosketettaisi parkettiin, vaan mennään mattoja, trampoliinia, liaaneja hyväksikäyttäen. Siellä on jumppapenkkiä, niitä hyväksikäyttäen haasteellisia ikään kuin esteitä ja rasteja suoritetaan. Toisella puolella nyt on tällä hetkellä meneillään salibändipelit, eli siellä taitaa olla näitä meidän kerhon vanhimpia poikia ja sitten innokkaimmat salibändipojat muuten ja ohjaajia tuossa, niin pelaavat pienpeliä ja toiseen maaliin ollaan saatu sitten tuolta Hatsinan
olisikohan se Jesse nyt sitten D-junnuissa maalivahtina, niin toimii tuolla maalivahtina. Saa vähän itse siinä sitten tämän korttelikerhon kautta niin oman lajin oppia. Paitsi pääohjaajia, meillä on apuohjaajia, eli oikeastaan tuommoiset plus 12-vuotiaat, viiva 15-vuotiaat toimii meillä täällä apuohjaajina. Ja hyö on niin kuin erittäin hyvänä, voisiko sanoa puskurina siinä meidän aikuisten ohjaajien välissä lapsiin. Eli se on ihan luonnollista, että meillä pitää olla aikuisilla ohjaajilla se auktoriteetti ja sitten taas tuo apuohjaajat, jotka on sitten näitä nuoria toivottavasti tulevia liikunnanohjaajia tai liikunnan parissa toimivia ohjaajia, niin on hyvänä puskurina lasten välille ja saavat myös sitten toki oppia siihen, jos tästä nyt vaikka ohjaaja kipinä iskisi, niin on jo kokemusta pohjalla. Eli paitsi lapsille tarjottavaa liikuntaa, niin antaa myös nuorille aikuisille ja aikuisille paljon. Tervetuloa vaan kaikki lapset huoltajineen Mahlin korttelikerhotoimintaa. Kerhotoiminnasta voi lukea lisää tuolta Mahlin kotisivujen kautta tai sitten suoraan www.korttelikerho.fi.